kulttuurissa on mulle ollut tosi paljon kyse rohkeudesta olla juuri se, kuka sä olet. Ja mulle tällainen eräs hip-hop-pioneeri sanoi nykissä kerran, selitti tätä, että esimerkiksi just 80-luvulla, kun erilaisilla vähemmistöillä on ollut tosi vaikeita, on sitten seksuaaliset vähemmistöt tai etniset vähemmistöt, niin sitten tanssilattia on ollut se kohta, missä me kaikki ollaan kohdattu tasa-arvoisina. Jotenkin mun mielestä se ajatus siitä, että sillä ei ole väliä, että mikä sun etninen tausta on tai sukupuoli tai uskonto tai ammatti tai paljon sä ansaitset, niin jotenkin se, että sinä ja minä voidaan kohdata, niin kuitenkin kehojen välityksessä voi olla hauskaa, se voi olla leikkisää, me ei tarvita edes yhteistä kieltä, koska me voidaan jotenkin tanssilattialla kohdata. Ja sitten just tää pioneeri jotenkin kiteytti, että everybody's equal on the dance floor, että tanssilattialla me kaikki ollaan tasa-arvoisia. Sananvapaus on nimenomaan, se on jollain tavalla suhteessa myös rakenteisiin, että mikään auktoriteetti ei voi kieltää, niin kuin ylempi taso ei voi kieltää mua sanomasta asioita, jotka voi jollain tavalla niin kuin ravisuttaa sitä tämänhetkistä rakennetta. Eli mä en koe, että sananvapaus on sitä, että kuka tahansa saa haukkua ketä tahansa, että mä jotenkin vaan sitä, että me uskalletaan, että ei ole olemassa jotain sellaista yhtä auktoriteettia, joka estää heiluttamasta tätä poliittista tilannetta. Sananvapaus kuuluu ehdottomasti kaikille, mutta samaan aikaan me voitaisiin yrittää olla kunnioittavia ja jotenkin pehmeästi lähestyä toisiamme ja olla antaa tilaa erilaisille olemisen tavoille.